Hyvä. Nyt voidaan auttaa virallisesti. Nyt niin? Voidaan. Eli tervetuloa ensimmäiseen Järjestötek-webinaariin. Tämä on lähtenyt liikkeelle sellaisesta ajatuksesta, että olisi kiva puhua hiukan järjestökentän digitalisaatioasioista ja mielellään niin, että ne tavoittaisi mahdollisimman laajasti Suomen järjestöjä. Eli ei olisi ainoastaan sitä, että niin kuin me ollaan esimerkiksi Lassen kanssa täällä pidetty Itä-Pasilassa Allianssitalolla koulutuksia, mutta niihin osallistuminen on toki aina ollut vähän haastavaa kauempaa, niin webinaarihan on siitä mukava kanava, että voi sitten osallistua mistä päin Suomeen hyvänsä. Mä voin kohta tuossa vähän kertoa lisää itsestäni, ja Lasse voi kertoa lisää itsestään, mutta ensin ihan muutama sana Järjestötek-webinaareista. Eli kuten sanoin, järjestökentän digitalisaatio käsitteleviä aiheita, teemoja tulossa, ja tarkoitus olisi pitää webinaari jokaisen kuukauden viimeisenä tiistaina, aina tällain 3-4. Ja tammikuu jäi vähän nyt välistä, mutta että nyt sitten kiritään kiinni, että tämähän on tämä helmikuukin ihan hyvä aika aloittaa vielä. Ja mitä niin kuin on tavoitteena, niin minusta olisi hirveän kiva, että tämä ei ole vaan nyt sitä, että me täällä niin kuin istutaan ja puhutaan, vaan että tarvittaessa voitte esittää kysymyksiä ja kommentteja, joihin me voidaan sitten reagoida joko kesken kaiken tai sitten viimeistään webinaarin loppupuolella. Että kannattaa tosiaan kysyä ja kommentoida. Ja noin yleisesti ottaen vähän sellainen niin kuin laajempia tavoitteita, niin mä itse haluaisin nähdä, että voitaisiin jakaa järjestökentän sisäisesti sellaisia niin kuin onnistumisia ja projekteja, mitä ollaan tehty. Ja etenkin myöhemmissä webinaareissa on nimenomaan jo yksittäisten järjestöjen esimerkiksi tämmöisiä digiprojekteja, joissa on ollut jotain sellaista, mistä on niin kuin mahdollista ehkä muidenkin sitten jotain niin kuin hyödyllistä oppia. Ja tosissaan mielellään tietysti se, että voitaisiin jotenkin yhdessä kenttänä kehittää omaa toimintaa, omaksua uusia asioita ja semmoista. Mutta jos on aiheajatuksia, niin TechSoupin sähköpostilaatikkoon voi laittaa, että mä oon nyt jo saanut tosi hyviä ehdotuksia, mutta vielä mahtuu ihan hyvin mukaan. Eli ihan kaikki, että jos on mielessä joku taho tai ihminen, joka olisi hyvä osallistua tai sitten vastaavasti vaan joku aihe, josta haluatte kuulla lisää, niin laittakaa vaan sitten sähköpostia. Mutta se ehkä järjestötek-asioista. Nyt ehkä sitten tällainen vähän nurinkurisessa järjestyksessä siihen, että keitä me ollaan. Mä voisin itse asiassa antaa ehkä Lassen sanoa muutaman sanan, koska mä oon tässä nyt jo höpöttänyt sen verran kauan. Kiitoksia. Eli mun nimi on Lasse Miettinen ja mä oon Tahto Group Oy:n toimitusjohtaja, perustaja ja olen tehnyt parikymmentä vuotta IT-alalla töitä ja oikeastaan 10 vuotta siitä hyvin paljon järjestöjen IT-asioiden ihan arjessa ja suunnittelussa ja hallinnassa ja nyt sitten 8 vuotta yrittäjänä ja tulee päivittäin operoitua useiden järjestöjen IT-haasteiden ja kehittämisasioiden parissa ja nyt sitten ollaan tosiaan tässä TechSoupin kanssa tehty yhteistyötä ja yritetty lähteä jakamaan tietoa ja vinkkejä, että miten järjestöt voisivat IT-asioita ja digiasioita kehittää. Ja sillä teemalla nyt täällä istun. Ai, kyllä. Ja uskoisin, että moni tänne tässä tähän webinaariin osallistuvista ihmisistä TechSoupin tunteekin. Mutta tosiaan ehkä ihan muutama sana siltä varalta, että on löytänyt tiensä tänne muuta kautta kuin TechSoupin kautta. Eli mun nimi on Ilona Sammaljärvi ja koordinoin tämmöistä TechSoup-nimistä palvelua Suomessa. Ja TechSoupin ydinajatus on siis välittää ohjelmistolahjoituksia eri yrityksiltä sitten kaikille järjestöille ja säätiöille. Ja sen niin kuin pelkän ohjelmistolahjoituspuolen lisäksi niin tarkoitus on myös niin kuin tarjota muita resursseja. Eli nimenomaan esimerkiksi koulutuksia ja semmoista apua ja tukea sitten. Ja tosiaan koulutuksia on aiemmin järjestetty muun muassa Googlen palveluihin liittyen, Microsoftin pilvipalveluihin liittyen, tietosuoja-asetukseen, mikä on välillisesti TechSoup-asia, välillisesti tietysti sitten muutenkin koko järjestökenttää muissakin merkeissä koskettava. Joo, mutta mä oon kohta 3 vuotta tehnyt TechSoupin parissa töitä ja näin ollen myös järjestökentän digitalisaation parissa, että alkaa olla kyllä jo
sillain niin kuin ihan hyvä kosketuspinta, vaikka koko ajan tietysti uuttakin tapahtuu. Että. Yes. Ja nyt kun puhuin digitalisaatiosta, niin voidaan varmaan katsoa, että mistä on siis käytännössä kyse ja miksi me siitä puhutaan molemmat tahoillamme ja välillä samoissakin tilaisuuksissa kyllä, niin paljon. Kyllä. Joo. Kyllähän maailma on muuttunut ja muuttuu kovaa vauhtia eteenpäin ja varmaan niin kuin jos järjestökenttää ajatellaan, niin, digitrendeistä jos puhutaan, niin me puhutaan tekoälystä, koneoppimisesta, me puhutaan big datasta ja me puhutaan järjestöpuolella ehkä vaikuttavuuden mittaamisesta ja erilaisista digiviestintäratkaisuista ja vastaavista. Ja. Mutta ajatellaan niin kuin järjestöä niin kuin ihan arjessa, niin miten niin kuin meidän näkemyksen mukaan, niin kyllä se siellä niin kuin varmaan siellä voisi ajatella, että siellä niin kuin verkostojen palvelimisessa, mitenkä me vuorovaikutuksessa toimitaan sidosryhmien kanssa. Ihmiset haluaa, sidosryhmät haluaa varata aikoja, haluaa etäpalavereita, haluaa asioida sähköisesti entistä enemmän, pitää tuottaa sidosryhmille entistä enemmän tietoa sähköisesti, pitää pystyä analysoimaan ja mittaamaan, mitä ollaan saatu aikaa. No digitalisaation avulla tietysti voidaan paljon tehdä ihan kustannuksienkin puolelta hyötyä, kun järkevästi asiat rakennetaan. Ja esimerkiksi TechSoup on siinä hyvänä väylänä ollut järjestöille, että sitä kautta saa aikaiskin koulutuksia ja maksutonta neuvontaa, mutta myös sitten ihan lisenssejä ja ohjelmistoratkaisuja sitten todella hyvillä alennuksilla ja jopa ihan maksuttaa. Digipalveluiden avulla voi tehdä paljon ja me ajateltiin tänään sanotaan, ei mennä isoihin trendeihin, vaan lähdetään siitä, että meidän näkemyksen mukaan niin ei ole mitään järkeä lähteä taloa rakentamaan, jos ei ole perusteet kunnossa ja puhutaan tänään vähän ihan perus IT-ympäristöstä, että mistä IT-ympäristö koostuu ja miksi se on tärkeää. Ja toisena teemana sitten puhutaan näistä digiviestinnän ratkaisuista ja mitä siellä voi sitten tehdä. Mutta että semmoinen oikeastaan nyt olisi tämän webinaarin, ensimmäisen webinaarin agenda ja niin kuin sanotaan, että monet asiat on teille ja kyllä ne on myös meillekin uusia asioita, niin kuin sanoin, tämä on ensimmäinen webinaari ja harjoitellaan tätäkin. Ja tämä on ehkä se yksi asia, mitä digitalisaatio vaatii myös todella paljon, että vaatii ennakkoluulotonta asennetta ja rohkeutta ja uskallusta lähteä testaamaan ja kokeilemaan uusia asioita ja siitäkin sitten varmaan noissa viestintäpuolen asioista vähän lisää. Kyllä. Joo, mä voin tässä kertoa, ehkä nyt tunnustaa, että mulla ei ollut esimerkiksi noin vuorokausi sitten vielä hirveästi käsitystä, että miten tämä konkreettisesti tapahtuu, tämä webinaarin järjestäminen, että tämä on nyt hyvin tämmöistä kokeilemalla kehittämistä, että jos nyt jotain dramaattisesti alkaa mennä pieleen, niin mä toivon, että joku voi mainita siitä sitten, mutta toivottavasti ei. Ja tosiaan kysykää ja kommentoikaa, jos herää jotain mietteitä. Hyvä. Joo. Eiköhän me lähdetä ensimmäiseen osioon, eli kyllä. IT-infraan. Joo, mä ajattelin tosiaan puhua ihan perus IT-ympäristön asioista ja mitä IT-infralla, IT-ympäristöllä tarkoitetaan, mistä osa-alueesta se koostuu, miksi se on tärkeää ja sitten vähän vinkkejä, että miten semmoisen nykyaikaisen ja hyvän IT-ympäristön saa käyttöön ja miten esimerkiksi TechSoup voi sitten siinä olla mukana. Lähdetään ihan siitä ajatuksesta, niin kuin kerroin jo tuossa aikaisemmin, että
semmoinen arkinen toimiva IT on kuitenkin perusedellytys, että ei ole mitään järkeä lähteä kuuta taivaalta tavoittelemaan digiasioissa, jos, tai tehdä vaikka just niin kuin sanotaan webinaaria, jos sun tietoverkot ei toimi, jos sulla ei ole hyvät laitteet siihen liittyen, jos sulla on hyviä lisenssejä ja palveluita niiden asioiden tekemiseen, ei ole mitään järkeä. Tai ei voi sanoa mitään järkeä, mutta on aina mietittävä sitä, että on perusteet kunnossa, että voidaan lähteä sitten hakemaan jonkunlaista hyötyä. Se on ikävä sanoa työntekijöille, että tehkää hyvää digimarkkinointia ja tuota, tiedonhallintaratkaisuja, jos työvälineet ei sitä tue. IT-infran, IT-ympäristön niin kuin peruskomponentit on kumminkin samoja. Totta kai eri organisaatioilla, eri toimialoilla on tuota, omia tuota, toimialakohtaisia piirteitä, ja mitä isompiin mennään organisaatioihin, niin esimerkiksi toteutusratkaisut paljon muuttuu. Mutta perustarpeet on hyvin samanlaiset. Haluatko sinä sanoa muutamalla sanalla, että minkälaisia, niin kuin, mitä kaikkea IT-infran, ihan niin kuin, mitä se sun mielestä käsite jotenkin, näin niin kuin maallikolle kerrottuna, niin minkälaisia ihan ne perustarpeet on? Niin, sanotaan, että voisi ajatella sillä tavalla, että pitää olla työvälineet. Ihan siis perus, olkoon se sitten päätelaitteet, mitä tahansa, pitää olla hyvät työvälineet. Pitää olla hyvät kommunikaatioratkaisut, pitää olla tietoverkot nykyään kunnossa, pitää olla jollain tavalla ratkaisuja siihen tiedon hallintaan ja ohjaamiseen. Mutta että semmoinen, sanotaanko, että no tuossa seuraavassa slaidissa ehkä sitä tuleekin. Aivan, mä menin vähän asioiden edelleen. Joo, ei mitään. Mutta että monesti niin kun kannattaa myös muistaa, että me käyttäjät ollaan osa IT-ympäristöä. Että tämä ei ole pelkästään tekniikkaa, tämä ei pelkästään koostu siitä, että me hankitaan hienot jäsenrekisterit ja hyvät tietoverkkoratkaisut ja maailman uusimmat laitteet. Ja kyllä se lähtee siitä, että me käyttäjät ollaan siellä yksi oleellinen osa IT-ympäristön niin kun osa-aluetta. Jos ajatellaan järjestöpuolella, niin jos ajatellaan, että järjestö, joka ei tee välttämättä esimerkiksi mitään asiakastyötä, semmoista, jossa esimerkiksi käytetään jotain potilastietojärjestelmiä tai vastaavia, niin hyvin yksinkertaista ympäristöstähän me puhutaan sillä tavalla, että siellä on ne ihmiset, puhutaan käyttäjistä, työntekijät, siellä on ne päätelaitteet, millä sitten käytetään niitä sähköisiä työkaluja, mitä on, että onko se sitten mobiililaitteet, älypuhelimet, tabletit, kannettavat. Meillä on erilaisia viestintäkommunikaatioratkaisuja, eli sähköpostit, pikaviestintää, skypeä, mitä tahansa ne muuta onkaan. Ja sitten tietysti viestintäratkaisuissa tulee sitten nämä muuten, jossa sinäkin kohta puhut, että minkälaisia viestintää tapahtuu niin kuin ulospäin. Ne on sisäisen viestinnän ratkaisuja. On tietoturvaa, nämä perinteiset palomuurit, haittaohjelmasuojaukset, virustorjunnat, etätyöratkaisuja. Monenlaista sitä perusasiaa, että missä tiedostot on, sekin on jo ihan niin kuin iso niin kuin, mistä kohta puhun kanssa, että miettiä, että miten tietovarantoja, tiedostoja hallitaan ja käsitellään. Se on yksi osa IT-ympäristöä. Mut tässä tämmöisen IT-nörtin tekemä kaavio siitä, että mistä osa-alueista ICT-ympäristö, tähän ollaan otettu myös kommunikaatioratkaisut mukaan, koostuu. Ehkä pelottavan sekainen kaavio, mutta yritän avata sitä silleen yleispiirteittäin. Mutta että jos ajatellaan täällä niin kuin vasemmalla puolella näkyy niin kuin tälle kommunikaatio, tiedonhallinta, tiedolla johtaminen, eli sitä niin kuin
voisi sanoa, ulospäin tapahtuvaa, on sähköpostiratkaisut, niin kuin puhuin, on erilaiset tiedostojen hallinta, verkkolevyt, ehkä palveliratkaisuja, on toiminnanohjausjärjestelmää, siellä voi olla sitä jäsenrekisteriä, mitä tahansa, se voi olla taloushallinnon järjestelmiä, eli jonkunlaisia toiminnanohjaukseen liittyviä sovelluksia, palveluita. Sitten täällä oikealla puolella näkyy ehkä siellä taustalla olevia ratkaisuja, jotka on aina syytä huomioida, kun IT-ympäristöä rakennetaan ja sitä hallitaan. Eli meillä pitää olla tietoturvallinen työympäristö, miten voidaan esimerkiksi nyt jos ajatellaan tätä EU-tietosuojalakia, joka niin kuin lain puolelta jo sanoo, että kaikkia transaktioita, kaikkia liikennettä, esimerkiksi mitä tiedostojen käsittelyssä, asiakasrekisterin käsittelyssä niin kuin tehdään, niin kaikkia pitää pystyä logittamaan, eli pitää pystyä palaamaan sitä, että kuka on avannut minkäkin asiakastietoja sisältävän ohjelmiston tai järjestelmän tai jopa sen Excelin. Tämmöiset niin kuin täytyisi olla kunnossa. Sitten siellä on tietysti tämä perinteiset laitteet, verkkolaitteet, palomuurit, langattomat, tukiasemat, niin kuin sanoin, tabletit. Päätelaitehan on nykyään melkein, pitäisi olla jo se, että nykyaikaisessa IT-ympäristössä ei ole väliä, menetkö, käsitteletkö organisaation tiedostoja, tietovarantoja, järjestelmiä, ohjelmistoja, onko se sitten älypuhelimella tai tabletilla, onko se Windows-käyttöjärjestelmällä vai Applen laitteilla. Mut monista osa-alueista se koostuu se ICT-ympäristö, että siellä on valvontaa, hallintaa, siellä on sitä laiteratkaisuja, tietoliikenneratkaisuja, tiedolla johtamiseen liittyviä, siellä on niitä jäsenrekistereitä ja taloushallinto-ohjelmistoja. Siellä on ihan perinteisiä, voisi sanoa, tiedonhallintaratkaisuja, tiedostojen käsittelyä, olkoon ne sitten Google Drivea, SharePointia, mitä tahansa ne onkaan, mutta että näistä se koostuu. Joo, se on kyllä laaja kokonaisuus, mutta et ihan niin kuin musta on ainakin kiva nähdä, vaikka sanoitkin, että on niin kuin IT-nörtin luoma kaavio, mutta kuitenkin niin kuin jotain sellaista selvää jotenkin siitä, että mitä kaikkea siinä on, koska IT-infra tai ICT-ympäristö ei välttämättä vielä niin kuin itsessään sano hirveästi. Että mullakin tulee siitä enimmäkseen mieleen niin kuin palvelimet ja tietokoneet ja sähköposti. Kyllä. Että sitten paljon jää myös sen ulkopuolelle, että mitä ikään kuin itse ainakin jotenkin hahmottaa. Kyllä. Ensisijaisesti. Joo, ja sitten kyllä niin kuin hyvin toteutettu ICT-ympäristön niin kuin keskellä pitäisi olla se käyttäjä, se työntekijä, se niin kuin, että sen ei pitäisi olla niin kuin monesti, valitettavasti se on siellä niin kuin, sanotaan ulkopuolella, että tässäkin kaaviossa sitä on yritetty hahmottaa sillä tavalla, että käyttäjä on keskellä ja optimitilanteessa olet missä vain pystyt käyttämään kaikkia järjestelmiä, ohjelmistoja, käytätkö millä tahansa päätelaitteella, älypuhelimella, tietokoneella, niin sä pääset olemaan siinä, niin kuin voisi sanoa, siinä IT-ympäristössä mukana. Yeah. Hyvä. Joo, jos meillä oli. Hyvä. Sitten muutamalla sanalla, että miksi hyvin hallittu ja ylläpidetty IT-infra on tärkeää, niin kyllä tiedonhallinta on yksi semmoinen keskeinen osa-alue, jonka vuoksi niin kuin kannattaa IT-ympäristöön satsata ja siihen liittyviä niin kuin toimintamalleja, ratkaisuja käydä läpi, koska kumminkin monen, no tietysti lähes kaikki organisaatiot, yrityksiä, järjestöjä, toiminta nykyään perustuu jollain tavalla tietoon, tiedolla johtamiseen ja järjestöissä varsinkin, niin kyllä se tieto on sitä tärkeintä pääomaa. Mä ajattelin siihen keskittyä kohta lyhyesti. Hyvällä ICT-ympäristöllä voidaan pitää
tietoturva kunnossa. Pitää pystyä seuraamaan ja valvomaan. Meillä on lainsäädäntökin nyt voimassa, joka edellyttää tiettyjä asioita, niin hyvin ylläpidetyllä ja suunniteltua IT-infralla, niin täytetään tietoturvaperusvaatimuksia. Ja tietysti kustannusten osalta, että monesti huono IT-infra aiheuttaa ylimääräisiä kustannuksia, ihan puhtaasti rahallisia kustannuksia erilaisten ongelmien ja yllätystilanteiden takia, mutta ihan eniten niitä välillisiä kustannuksia, jotka perustuu siihen niin kuin vaikka tiedon etsimiseen, missä ne viime vuoden suunnitelmat oli ja missä se sähköposti on ja mitä me tehtiin vuonna 2017 meidän organisaatiossa, rahoittaja pyytää raporttia, niin sitä ruvetaan kaivelemaan monista eri tietolähteistä, niin sillä tavalla niin se on, välilliset kustannukset on kyllä ihan isoimpia tässä. Kyllä. Joo, on se tosiaan niin kuin itsekin sen tietää erilaisissa organisaatioissa työskennelleenä, että kyllähän nämä on, niin kuin, on myönnettävä, että itsekin välillä huomaa, että osa tiedostoista on ollut tietokoneen työpöydällä ja osa sähköpostissa ja osa omalla drivilla ja osa sitten taas organisaation pilvipalvelussa. Ja sitten tosiaan kun alkaa miettiä, että missä näistä mulla nyt olikaan se yksi tiedosto, jonka mä tarvin johonkin, niin siihen kuluu ihan niin kuin ylimääräistä aikaa ja energiaa kyllä ja voi vähän jopa säikähtää, jos sitä ei meinaa heti löytää, että mihin se on mennyt. Kyllä, ja toi niin kuin sillä tavalla, että mitä alussa sanoin just, että hypätään sieltä niin kuin isoista digiteemoista ihan sinne arkeen, sinne perusteisiin, niin se on just niin kuin tärkeää mun mielestä niin kuin miettiä tätä kautta sitä IT-infraa ja tapoja ja miten tiedonhallinta on järjestetty, ettei niin kuin yritetä tehdä tosi hienoja asioita ennen kuin ollaan siellä perusasioissa kunnossa. Että ihan niin kuin kuvasit, että joku niin kuin tiedoston kaivaminen, vaikka se niin kuin kuulostaisi, että eihän nyt semmoista enää tarvitsisi olla, mutta niin. Kyllä niin kuin monessa organisaatiossa ihan yritykset ja järjestöt monesti samalla viivalla, niin kyllä siellä on paljon tekemistä. Kyllä. Oliko meillä seuraavana peräti? Kyllä, ehdotuksia. Niin. Mitä sitten pitäisi tehdä, että kyllä asiat rullailisi mahdollisimman hyvin? Kyllä, eli Google Suiten, G-Suiten avulla tai Microsoft Office 365 palveluiden avulla järjestöjä on mahdollisuus saada ihan perus IT-infran hoitamiseen, tiedonhallinnan hoitamiseen hyviä ratkaisuja, jopa maksutta. Joo, nämä on molemmat on tosiaan TechSoupin kautta saatavia ohjelmistolahjoituksia, ja edelleen, jos joku ei TechSoupia enempää tunne, niin se on ihan niin kuin täysin maksuton palvelu, eli itse TechSoupiin liittyminen ei maksa mitään, eikä maksa myöskään näiden käyttöönotto. Et kyseessä on ihan sillain niin kuin hyvinkin ilahduttava palvelu, että ne on tosiaan. Office 365 on olemassa maksullisia versioita myös, mutta niin kuin perustuotteet saa ihan ilmaiseksi käyttöön. Kyllä, kyllä. Esimerkiksi Office 365 palveluiden avulla pystytään se äskeinen kaavio, minkä mä näytin, sen ison kaavion, melkein kaikki osa-alueet lukuun ottamatta niitä laitteita ja tietoverkkoja luonnollisesti järjestämään, että saadaan keskitettyä hallintoa, saadaan tietovarantoja, tiedostojen hallintaa, saadaan tietoturvaa, identiteetin hallintaa ja ihan perustasolta, niin kuin sanoit, että maksuttomia lisenssit, ja sitten kun pikkusen haluaa enemmän asioita, niin silloinkin puhutaan kumminkin aika pienistä kustannuksista niin kuin kuukausitasolla, että miten järjestöjä on mahdollisuus saada, niin kuin voisi sanoa, että korkealuokkaiset yritystason ICT-ympäristöt käyttöönsä, että jos nyt voi sanoa, että ihan muutamilla euroilla. Niin, no näinhän se on, joo. Että. Joo, se on niin kuin tavallaan ehkä se tausta-ajatus, mihin niin kuin TechSoupin toimintakin perustuu, että oikeasti vaikka järjestöillä ei ole yleensä taloudellisia resursseja yhtä paljon, kun puhutaan nyt esimerkiksi isoista yrityksistä, että se ei tarkoita sitä, että järjestöjen
järjestöt ei voisi jotenkin hyödyntää ja käyttää oikeasti laadukkaita työkaluja. Ja sen takia on niin kuin kiva ajatella, että oikeasti maksutta saa käyttöön niin kuin yritystason tuotteita. Toki siis sä nyt näistä enemmän tiedät, mutta tuommoista jotain Office 365 tai Google G Suiten käyttöönottoa, niin kyllähän se vaatii niin aikaresursseja. Kyllä se vaatii yleensä aikaresursseja, se vaatii osaamista niiden palveluiden niin käyttöönottoon. Mutta se on niin kuin, totta kai se on yksi osa muutosprosessia, se, että ne saadaan käyttöön. Mutta jos ajatellaan pitkällä aikavälillä, kun lisenssikustannukset on niin kuin ihan muutamia euroja maksimissaan per käyttäjä, per kuukausi, per työntekijä, per kuukausi, tai parhaimmassa tapauksessa 0 euroa, niin kyllähän se niin kuin on ihan merkittävä etu, jota kyllä suosittelen ihan henkilökohtaisesti jokaisen järjestön hyödyntämään kyllä, että se on iso etu. Kyllä. Voidaan palata tuossa vielä loppuvaiheessa, niin kuin sanoin, että jos on kysymyksiä ja kommentteja ja muita, mä tiedän, että yksi semmoinen niin kuin kysymys, joka usein nousee esiin, on se, että kun me puhutaan nyt pilvipalveluista, eli sekä tämä G Suite että Office 365 on tosiaan pilvipalveluita, että montaa ihmistä huolestuttaa nimenomaan toi tietoturvapuoli. Mutta me ollaan tästä niin kuin keskenämme tietysti ennenkin keskusteltu, että sä varmaan pystyt siitä muutaman sanan sanoon, että huoli on aiheeton, että se ei ole niin. Joo, siis sillä tavalla, että jos ajatellaan tai mennään sinne käytännön tasolle taas. Tietoturvan ja perusasioiden kannalta on kumminkin vähän turvattomampaa, että ne organisaation tiedot esimerkiksi on hujan hajan jonkun tietokoneen työpöydällä tai muistitikulla tai toimiston paikallisella NAS-verkkolevyllä tai missä vaan, että kyllä niin kuin, kun päästään edes siihen, että niin kuin esimerkiksi tiedonhallinnan osalta on jossain keskitetyssä paikassa ja se pääsy on valvottu, että kuka pääsee minnekä vaan, niin tämä ei ehkä niin kuin kaikkiin toimialoihin päde eikä voi yleistää, mutta mä oon aina sanonut sitä, että kyllä ne jommassa kummassa esimerkiksi näistä, mitä tässä on mainittu, niin siellä jos organisaation tiedot on tallessa, niin on todennäköisesti paljon paremmassa tallessa kuin siellä oman koneen kovalevyllä tai toimiston, toimiston nurkassa olevalla palvelimella, että kyllä sillä tavalla, jos ajatellaan tietojen käytettävyyttä ja sitä niin kuin hallintaa, että niin kuin estetään vaikka, että ne häviääkö ne ja joutuuko ne väärin käsiin, niin kyllä tämmöisessä tapauksessa niin on huomattavasti parempi. Että jos ajatellaan esimerkkinä, että sulla on vaikka Office 365-palveluissa sun omat tiedostot synkronoitu, sä oot vaikka jonkun järjestön toiminnan johtaja, niin sä voit huoletta niin kuin periaatteessa olla siitä, että sun tiedostot niin kuin on aina saatavissa, että jos sun laite hajoaa, kannettava hajoaa tai pahimmassa tapauksessa häviää, niin ne tiedostot ei ole missä vaan, tai niin kuin ne ei välttämättä joudu väärin käsiin ja niin pääsee on saatavilla aina. Eli sillä tavalla, ja jos ajatellaan näitä lainsäädännön edellyttämiä vaatimuksia, niin näiden palveluiden avulla pystytään niin kuin täyttämään niitä, mitä esimerkiksi EU-tietosuojalaki sanoo, että enemmän se on sitten niistä käytännöistä ja käytänteistä kiinni. Ja tietysti siitä, että mitä tallennetaan, että mitä sitten joku vaikka potilastietolaki sanoo siitä, tai tämmöinen, että saako tallentaa jonnekin Office 365-järjestelmiin jotakin potilastietoja, niin se on sitten oma lukunsa, mutta niin perinteisen järjestön normaali hallintoasioissa, niin kyllä niin kuin ihan varmasti niin kuin täyttää monet tietoturvavaatimukset. Kyllä. Joo. Mutta siinä oli nyt niin kuin IT-infrasta, ICT-ympäristöistä perusjuttuja. No sitten oli tästä tiedonhallinnasta. Niin, mehän päästiin tähän aika hyvin jo. Niin kuin. Ihan muutamalla sanalla vielä tästä, että kun kyllä niin kuin
No tässä ollaan monta kertaa varsinkin niin kuin puhuttu näistä, että miten tiedosto, tiedonhallinnan tärkeys, että niin kuin tiedolla me itseämme ja toisiamme paljon johdetaan ja se, että kyllä me niin kuin suositellaan, että kun lähdetään IT-infraratkaisut miettimään ja miettimään mahdollisia päivityksiä ja kehittämisosa-alueita, niin kyllä tämä tiedonhallinnan kuntoon laittaminen ihan sieltä niin kuin tiedostojen tasolta, että mitenkä organisaatio käsittelee, miten järjestö, minne se tallentaa, onko toimintamallit sovittu yhteisesti ja että onko se keskitettyä, onko se ihan hajallaan. Pystytäänkö tekemään etätyötä, miten pystytään tekemään kätevästi yhteistyötä oman organisaation työntekijöiden välillä, ihan vaikka dokumenttien yhteiskäyttö tai miten niitä jaetaan, lähetelläänkö niitä sähköpostilinkillä vai käytetäänkö yhtä jotain palvelualustaa, jossa samaa dokumenttia käsitellään, eli paljon on kyse siitä, että mitenkä tekniset ratkaisut siellä järjestetään, miten yhteiset toimintamallit sovitaan ja miten se sitten tuodaan siihen arkeen. Että kyllähän se paljon niin kuin muutosjohtamista sitten myös vaatii. Että tiedonhallinnan osalta, niin jos puhutaan niin kuin noista äskeistä ratkaisuista, niin kyllä teknologia mahdollistaa paljon asioita, mutta että monesti se käyttöönoton jälkeen, teknisen käyttöönoton jälkeen se suurin vaihe on se, että sovitaan yhteisistä toimintamalleista valvotaan sitä, että tehdään sovitusti ja luodaan jonkunlaiset käytännöt, miten tämä organisaatio, miten minun järjestöni, miten minun yritys käsittelee tietoja. Joo, ja kyllä ainakin niin hyvänä asiana, kun mä pidänkin sitä, että järjestöt voi saada tosiaan siis maksutta tai niin kuin edullisesti erilaisia IT-työkaluja ja ratkaisuja, niin sitten siinä helposti, varsinkin niin kuin mä muistan, että mä olin alkuun ihan sillä, että kaikki ongelmat on ratkaistu, että nyt on niin kuin, että maksuttomia niin kuin pilvipalveluita esimerkiksi tarjolla. Ja sitten alkoi niin kuin ymmärtää, että se ei todella ole vaan niistä työkaluista kiinni. Että sehän on niin kuin tärkeä laittaa työkalut kuntoon ja ratkaisut kuntoon. Mutta sitten vielä se, että ne niin kuin todella otetaan käyttöön. Että sehän vaatii niin kuin semmoista mielenlaadun jotenkin muuttamista myös. Että jos on tehnyt asioita yhdellä tavalla tosi kauan, että sitten yhtäkkiä alkaakin tehdä niitä eri tavalla. Kyllä. Joo, ja sanotaan pahimmissa tai parhaimmissa tapauksissa, niin mitenpä se nyt haluaa sanoa, mutta että on sillä tavalla, että jos ajatellaan, että meillä on vaikka 5 henkilön järjestö, niin siellä voi olla, että siellä on 5 henkilöä, jolla jokaisella on oma tapa käsitellä tiedostoja, omat menetelmät tallentaa tiedostoja, omat menetelmät jakaa niitä. Ja tämä on se semmoinen asia, mikä pitäisi niin kuin laittaa kuntoon. Ja sitten tietysti se, että kyllähän niin kuin hyvä IT-ympäristö, hyvät tiedonhallintakäytännöt, niin ne parantaa monia asioita. Työtyytyväisyyttä, no työn tuottavuudesta on aina monta mieltä, mitä siitä puhutaan, mutta siis sillä tavalla, että kun toimintamallit on sovittuja ja työvälineet on toimivia, niin pystytään keskittyä oleelliseen asiaan. Kyllä, joo, se tiedostojen metsästämisen sijaan, Kyllä. Aikaa vapautuu. Taas niin tuossa oli vielä noista etätyö- ja yhteistyöasioista. Voi ehkä sen verran sanoa vielä tähän, että mä oon itse huomannut nyt, kun tekee TechSoupin kanssa töitä, mun lähimmät kollegat näissä asioissa on muissa Pohjoismaissa, että mä teen tosi paljon niin kuin Ruotsia, Norjan ja Tanskan kanssa yhteistyötä, niin se on kyllä todella hyvä, että kun nykypäivänä todella saa tiedostot kaikki pilveen ja kaikki voi niin kuin yhtä aikaa vaikka muokata niitä. Et mä oon välillä pohtinut sitä, että jos edelleen kaikki tehtäisiin siltä pohjalta, että lähetellään sähköpostissa liitteitä ja muita, niin mä pahoin pelkään, että mulla olisi aina joku vähän vanhempi versio, ja jos sain itsellään, että ei välttämättä pysyisi ajan tasalla niin hyvin kuin nyt pysyy. Että. Just näin. On kyllä paljon. Oliko sulla alko tästä vielä? No ehkä sillä tavalla, just jos ajatellaan niin kuin tiedonhallinnan just, että tärkeysasioita, niin kun, jos mietitään, että miksi on tärkeää laittaa näitä asioita kuntoon, niin on myös se tietysti, että kyllähän niin kun,
työn muodotkin muuttuu koko ajan. Eli niin kuin just, että pitää tarjota tota, niin kuin, esimerkiksi vaikka, että tulee hankkeita järjestöön tai tulee jotain, on joku tapahtuma, että tulee yhtäkkiä kaksi henkilöä, tulee tekemään vaan kesäksi duunia ja tämmöisiä niin kuin tulee, että se niin kuin hirmu paljon ihmiset liikkuu, työntekijät liikkuu, niin näiden niin kuin IT-järjestelmien, tiedonhallintajärjestelmien pitäisi tukea sitä, että pystytään joustavasti tarjoamaan pääsyä ja henkilöille voi luoda tunnukset, että okei, sä voit mennä, sä tykkäät sillä Mäkkiä käyttää, niin sä voit mennä sille ja sä pääset rajattuun paikkaan, jossa on se sähköinen työtila sille hankkeelle, mihin sä oot tullut töihin. Ja, et sillä tavalla, että ne työn muodot muuttuu niin paljon tässä tulevaisuudessa, että järjestöjenkin pitää pystyä tarjoamaan niihin sitten hyviä ja yksinkertaisia ratkaisuja. Niinpä. Jos ajatellaan sitä vanhaa maailmaa 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten, tuli joku tämmöinen ulkopuolinen työntekijä ja sille piti antaa, tota, että se pääsisi käsittelemään yhteisiä tiedostoja, niin se oli, että no pitää joku VPN-klientti asentaa etäyhteysohjelma sen kotikoneelle ja sitten piti rajata sen oikeuksia jossain verkkolevyllä, se pääsee sinne Y-asemalle ja hirveästi ongelmatilanteita ja sitten se henkilö oli riippuvainen sitä yhdestä kotilaitteesta ja nykyään nämä työkalut mahdollistaa sen, että kun ne on vaan huolellisesti suunniteltu ja se on muutama sanotaan asetus päälle ja jaetaan nämä kansiot ja henkilö pääsee niihin mistä vaan milloin vaan. Niinpä. Joo, se on kyllä uskomatonta jopa, että miten suhteellisen lyhyessä ajassa on menty ihan tosi paljon niin kuin eteenpäin. Ja siitä ehkä tulee myös semmoinen vastaavasti vähän jopa huoli siitä, että pysyykö niinku perässä ja jotenkin, että mitä kaikkea tosiaan pitää tehdä, että on jotenkin ajan tasalla näissä asioissa. Et mä en tiedä, mulla ei ole mikään hätä, että mä en yritä hoputtaa, se on vaan koko ajan valmiina jotenkin siirtyä siitä. Joo, mennään tee edes tämä kohtaan, että tosiaan, että mitä sitten pitää tehdä, jos tuntuu, että tiedostot on missä sattuu tai ei olla vielä siirrytty ihan niinku täysin semmoisiin selkeisiin juttuihin, että niinpä. Mutta ihan lähteä siitä, että kartoittaa, missä periaatteessa se tärkeä omaisuus, se tieto-omaisuus on. Onko se sähköpostien liitteenä? Onko se, niin kuin, jos ajatellaan, että on vaikka järjestöhankkeen työntekijä ollut 3 vuotta, onko se koko se hankkeen tiedostot sen yhden henkilön sähköpostissa? Onko se yhden henkilön omien tunnusten takana jossain tuota, Dropboxissa? Missä se on? Onko se toiminnanjohtajan työpöydällä olevassa kansiossa? Missä se organisaation tärkein tieto on? Ja. Sitten siitä lähtee niin kuin yhtenäistään. Käytäntöjä, järjestelmiä. Nämä ei kumminkaan niin kuin edelleen järjestelmien osalta niin kuin ei hirveästi vaadi. Niin. Se on enemmän se, että käytännöt yhtenäisiksi. Joo. Ja kerran kun sen tekee ja sitä valvoo ja monitoroi, että näin muutkin Pihittä, tekee. Johtamistahan kyllä. Tämä on muutosjohtamista. Että tieto-omaisuus kannattaa turvata huolellisesti. Joo. Ja tietysti olisin tähän voinut vielä laittaa sen, että se tietoturvaratkaisut ja lainsäädännön edellyttämät velvoitteet pitää täyttyä, niin se on tietysti ihan jo selkeä tota lähtökohta, että miksi näitä asioita pitää tehdä. Niinpä. Tuleeko sulle mieleen tästä? No eipä ehkä nyt mitään hirveän kriittistä. Että mä oon joskus miettinyt, että voisi olla ihan mielenkiintoista yksi. En tiedä, saisiko siitä ihan, no saisi varmaan kokonaisen webinaarinkin, mutta että jonkunlainen niin kuin sellainen tietopaketti koota siitä, että mitä on esimerkiksi hyvät tiedonhallinnan käytännöt. Ihan lähtien siitä, että minkälaisia kansiorakenteita esimerkiksi tehdään tai miten tiedostoja nimetään, että niitä on helppo löytää. Kyllä, ja miten se pääsyn hallinta ja valvonta, että miten jaetaan tiedostoja ja mitkä on niin kuin, minkälaisia hyviä ratkaisuja on semmoisille sähköisille niin kuin työtiloille, että se ei ole pelkästään sitä niin kuin
yhden tiedoston käsittelyä, vaan että miten siihen liittyy, että sä voit niinku olla semmoisessa reaaliaikaisessa sähköisessä työtilassa ja käydä pikaviestintää siinä samalla, kun editoitte jotain dokumenttia vaikka Irlannin yhteistyökumppanin kanssa näin, että minkälaisia ratkaisuja on olemassa, niin siinä voisi olla yhden webinaari aihe. Niinpä. Joo, tämä oli hyvä. Hyvä, että koitetaan nyt pysyä sellaisessa suhteellisen pintaraapasuissa, mutta aina näistä löytyisi aika paljon enemmänkin. Enemmänkin kyllä kerrottavaa. Joo, mutta hyvä. Voisin vähän katsoa viestintäpuolta. Ja jos sanoin tuossa, että riittäisi aihetta vähän niin kuin omaksikin webinaarikseen, niin tämä viestintä, digiviestintä on varmasti sellainen. Mutta mut katsotaan nyt edelleen perusteet kuntoon, ettei edes nämä hengessä. Mä oon niputtanut nyt tämmöisen niin sanotun ihmisten tavoittamisen alle viestinnän ja vuorovaikutuksen, jopa varainhankinnan asiat, koska musta tuntuu, että kaikissa niissä on lähtökohtaisesti sama tavoite, eli se ihmisten tavoittaminen keinolla tai toisella. Ja oli se sitten edelleen, voidaan puhua niin kuin organisaation sisäisestä viestinnästä ja vuorovaikutuksesta, tai sitten esimerkiksi jäsenten tavoittamisesta tosiaan niin kuin varainhankinnallisissa yhteyksissä, yhteistyökumppaneiden ja ihmisten tavoittamisesta. Mutta se digitalisaatio on kaiken kaikkiaan, meinasin sanoa alkuun, että pelkästään muuttanut, mutta ehkä osiltaan erityisesti lisännyt tapoja jotenkin ottaa yhteyttä ihmisiin ja tavoittaa ihmisiä, jopa niin kuin eri tyyppejä kuin mitä ensisijaisesti tulisi ehkä mieleenkin, että on niin kuin helppo tavoittaa todella laajasti, ainakin maantieteellisesti, ihmisiä verrattuna ehkä sitten aiempiin. Että esimerkiksi tämä webinaariajatus, kuten sanoin tuossa alussa, niin lähti jotenkin liikkeelle siitä, että olisi kiva, kun sama tieto olisi saatavilla niin kuin ympäri Suomen, eikä ainoastaan täällä niin kuin Itä-Pasilassa, niin tämmöisessä tilanteessa se on mahtavaa, että pystyy tavoittamaan ihmisiä esimerkiksi just webinaarien tai striimauksen kautta. No mitä tämmöisiä uusia tapoja on tullut, niin edelleen mä nyt en sano, että video on välttämättä uusi väline, mutta tavallaan ne keinot, joilla niitä voidaan jakaa digitalisoituneessa maailmassa ja digiviestinnän keinoin, nehän on toki paljon laajempia. Sosiaalinen media ei edelleenkään 2018 vuonna ehkä mikään semmoinen uusi termi, mutta yksi osoitus siitä ilmiöstä, jota 10 vuotta sitten alkoi olla ihmisiä jo Facebookissa aika paljon, mutta 15 vuotta sitten sitä ei niinku ollut, että siinä on aika niinku nopeasti sekin rysäys tapahtunut. No sit mä oon laittanut tänne tämmöisiä asioita, niin kuin verkkosivujen chatit, hakusanamainonta, erilaiset sovellukset esimerkiksi suurtapahtumissa ja vastaavissa. Nämä on kaikki sellaisia, mitä niin kuin nykyään voidaan käyttää ja käytetäänkin siis järjestöissä. Ja tosiaan nämä uudet keinot, niin kuin mä sanoin sitä, että mahdollistaa toki ihmisten tavoittamisen laajasti, niin myös se, että mitä Lassa sanoi aiemmin näistä kustannuksista. Parhaimmillaan digiviestinnän työkalut sen sijaan, että ne nähdään jotenkin kulueränä ja sellaisena, että pitää hankkia uusia ohjelmistoja tai pitää opetella hirveästi uusia asioita ja että se on jotenkin niin kuin raskasta tai vie resursseja, niin parhaimmillaan se voi jopa säästää niitä. Et jos ajatellaan nyt näitä esimerkiksi tämmöistä striimauspuolta, webinaaripuolta, niin kyllähän tämä on monin paikoin säästää aikaa ja rahaa. Et ihmiset voi osallistua omalta koneeltaan eri paikoista käsin. Ei ole pakko olla fyysisesti samassa tilassa sen niin kuin vuoksi, että saa tietoa välitettyä sitten toinen toiselleen. Ja jos miettii enemmän nyt sitä sellaista niin kuin vaikka somepuolta, toiminnasta, viestimistä, mahdollisten jäsenten tavoittamista ja muuta, niin silloin tosiaan moni on somessa, lähetellään uutiskirjeitä, on erilaisia kampanjoita ja muuta, niin niissä niin kuin tavallaan ongelma on ehkä vähän ikävä sana, mutta mitä mä pohdin, että mikä on semmoinen iso asia, on juuri se, että nykyään se informaatiovirta on niin suuri, että ikään kuin millä erottua ja millä saada ne ihmiset jotenkin kuulolle silloin, kun on tärkeää asiaa. Et mä nyt otin tähän tämmöisiä, en uskalla sanoa, että kuinka luotettavia tilastoja, mutta kuulosti mun mielestäni suhteellisen paikkaansa pitäviltä. Että tosiaan minuutissa twiitataan noin 455 000 kertaa ja ladataan yli 400 tuntia videota YouTubeen, niin se ei ole mitenkään itsestään selvää, että vaikka tehtäisiin kuinka timanttista
sisältöä, että se jotenkin se ääni sieltä sitten kuuluisi. Mutta ikään kuin mahdollisuuksia on ja keinoja on. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin viitattiin vähän tähän niin kuin asennoitumisasiaan, niin mä näkisin, että tämä on myös niin kuin viestinnällisesti ja ihmisten tavoittamisen kannalta, niin se on ensisijaisesti niin kuin semmoinen, jotenkin semmoinen niin kuin pohdinnan paikka. Et ketä halutaan tavoittaa, minkä takia, minkälainen se on esimerkiksi se organisaation, sanotaan vaikka järjestön niin kuin ääni. Että se voi kuulostaa hassulta termiltä, mutta periaatteessa, että mihin niin kuin sävyyn viestitään ja mitä kanavia käyttäen. Et nykyään lähes kaikki järjestöt on jo somessa, mutta se, että se voi olla edelleen vähän sellaista, että ollaan siellä, koska siellä on niin kuin hyvä olla, mutta että mikä se on sitten se niin kuin kärki siihen. Niin ja varmaan niin kuin haasteeksi tekee sen, että vähän sama kuin noissa isoissa digitrendeissä se, että ajatellaan, että vaikka mikä nyt on selkeästi niin kuin suosiossa, niin ruvetaan tekemään videoita, tehdään paljon videoita ja videotuotanto on niin kuin niiden hinta, vaikka ulkopuolisten tekeminäkin alkaa tulemaan aika hyvin alas, se on tuotantovälineet, jokainen pystyy itse tekemään periaatteessa, se on ilmaisella tosi hyvää, ei tarvitse kuin vähän harjoitella opettelemaan leikkaustyökaluja, niin kyllä niin kuin jonkunlaista videoa saa aikaan. Mutta sitten tullaan siihen, että se pelkkä videon tekeminen ei riitä. Missä sä julkaiset sitä, missä sä tavoitat sitä. Ja sitten niin kuin sanoit, että sitten vielä, että se videotuotanto on jollain tavalla johdonmukaista ja näin. Käytätkö sä jotain hakusanamainontaa siihen maksullista tai no järjestöpuolella maksutonta, että sä saat siihen videolle ihmisiä. Mutta se, niin kuin se ongelma, että vähän niin kuin tuossa IT-ympäristön osalta, niin se kakku on tosi laaja, mutta ettei jää tekemättä asioita sen takia, että tämä on niin kuin liian iso, tai tää niin kuin, että ei meidän kannata tehdä videoita, kun ei me niitä tavoiteta kumiskaan ketään. Niin, että ei mene niin päin, vaan että kannattaa joka tapauksessa sisältöä kannattaa tuottaa. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja etenkin siis mä nyt voin olla vähän puolueellinen, kun mä oon itsekin järjestössä töissä, mutta mä niin kuin näkisin, mä muutamalla sanalla sanon tarinan kerronnasta myöhemmin tuossa, mutta se, että kun meillä on, kun tehdään paljon niin kuin hyvää työtä, on niin kuin kiinnostavia niin kuin hankkeita ja ihmiskohtaamisia ja muita, että nimenomaan on niin kuin hyviä tarinoita järjestökentältä nousee ja sellaisia, että mä soisin niitä niin kuin enemmänkin vielä saatavan jotenkin niin kuin pinnalle. Mutta ehdottoman samaa mieltä siitä, että ei kannata jättää tekemättä siksi, että tuntuu siltä, että kun kaikki muut tekee, niin ei kai meidän kannata edes yrittää. Et päinvastoin, nyt on niinku mun mielestä upea sauma kokeilla, koska mahdollisuuksia on. Mä oon tänne kerännyt, tee edes nämä. No joo, tässä on nyt ensimmäinen asia, siitä mulla jäi tuossa hiukan mainitsematta, mutta siitä, että kun paljon voidaan tehdä, niin on myös hyvä tosiaan vähän miettiä, että minkä takia tehdään ja ketä pyritään tavoittamaan niin muuten. Niin mä oon laittanut ykköseksi, jos te lähetätte uutiskirjeitä, niin kuin moni järjestö lähettää, ja jotka vaikka jossain vaiheessa vähän huhuttiinkin, että some korvaa tämmöiset kanavat, niin uutiskirjat tuntuu olevan aika hyvin voimissaan, niin niitä edelleen luetaan. Niin suosittelen kattoon, että jos teillä on semmoinen uutiskirjatyökalu, josta pystyy oikeasti saamaan ulos vähän informaatiota, että mitä avataan, mitä klikataan, että onko ne, niin kuin, meneekö se viesti ikään kuin perille ja kiinnostaako se ihmisiä, niin se on, niin kuin, se on semmoinen ensimmäinen steppi, se on nopeasti tarkistettu, ja sen jälkeen tosiaan voi miettiä sitä, että haluaako vaihtaa sellaiseen uutiskirjatyökaluun, mistä ne näkee, jos uutiskirjeitä lähettää. Toinen, Lasse tästä jo mainitsikin, Google tarjoaa siis $10,000 kuukaudessa ihan maksutonta hakusanamainontaa lähes kaikille järjestöille ja säätiöille Suomessa. Ja se on tosiaan järjestökohtainen se 10 000 per kuukausi, että tekisi mieli melkein laittaa sellainen haastekilpailu pystyyn, että kuka pystyy käyttämään sen ensimmäisenä loppuun. Eli se on aika suuri raha varsinkin toimijoille, jotka ei sitä niin kuin normaalityönään tee. Eli tämähän on asia myös, joka vaatii jonkun verran perehtyneisyyttä tai opettelua, että miten siellä esimerkiksi luodaan kampanjoita. Mutta koska se on maksuton, niin jos jostain saa vähän aikaa sille nipistettyä, niin mä suosittelen ihan vaan sillain niin kuin testihengessä, kun kokeileen, koska se on tosiaan täysin maksuton. Et siinä ei voi käydä niin, että yhtäkkiä tulee Googlelta joku hirveä lasku perään, että nyt sä oot mennyt täällä sössiin jotain, että voitko maksaa.
Niin se on, niin kun, se on sellainen keino, millä saadaan oikeasti tavoitettua ihmisiä, etenkin sitten, jos siihen vähän pääsee perehtyä. Ja viimeisenä mulla on täällä tämmöinen, että tehkää edes niin kuin joku uusi kokeilu. Eli olisi se sitten tosiaan niin kuin video tai joku somekampanja tai tämän tyyppinen webinaari joka on niin kuin pistetty pystyyn sillä ajatuksella, että kokeillaan ja tehdään uusia asioita. Niin ihan nimenomaan semmoisen niin kuin asennoitumisen, jotenkin uudelleen entraamisen näkökulmasta. Et voi tosiaan, että se ei välttämättä vaadi mitään ihan niin kuin valtavaa semmoista osaamista ja perehtyneisyyttä ja kalliita työkaluja, että voi alkaa tehdä, vaan digiviestintä mun mielestä on ennen kaikkea niin kuin kokeilemista ja sitä kautta oppimista ja kehittymistä. Sitten mulla on tässä erikseen visuaalisesta viestinnästä muutama sana. Aika lailla varmaan niin kuin kaikki, jotka internettiä käyttää, niin on huomannut, että kuvat ja videot ja myös GIFit nykyään on hyvin niin kuin merkittävä osa viestintää. Ja tietysti sitten infografiikka, kartat ja taulukot vastaavat on myös tärkeitä. Ja tämä rooli niin kuin on arvioitu kasvavan entisestään. Tämä, mikä mulla on täällä lähteenä, on tämmöinen niin kuin eurooppalaisten viestinnän asiantuntijoiden keskuudessa tehty kysely. Mutta kyllähän se on niin kuin, tavallaan asian perehtymättömänäkin on aika helppo ajatella, että todella se visuaalisuus on tärkeää ja jatkossa mahdollisesti vielä tärkeämpää. Ja tämänkin voi nähdä mun mielestä ensisijaisesti mahdollisuutena, koska siinähän on paljon, mitä voidaan tehdä ilman, että se vaatii ihan hirveästi. Eli tosiaan toi tarinankerronta, etenkin jos tehdään videoita, niin että tämäkin olisi herkullinen aihe webinaariksi, tarinankerronta niin kuin työkaluna siinä, että miten tavoitetaan ihmisiä, herätetään tunteita, sitoutetaan ihmisiä mukaan erilaisiin kampanjoihin, niin siinähän niin kuin video on todella hyvä väline. No se, että mulla on täällä lukee visualisoinnilla pontta datan esittämiseen, että dataa kerätään järjestöissä todella paljon, tietysti muissakin organisaatioissa, mutta erilaisia, niin kun, erilaisia tietoja ja tilastoja on tosi paljon, mutta niin kauan, jos niitä ei ole ikään kuin ymmärrettävässä muodossa, niin harva niistä saa hirveästi irti. Eli semmoinen niin kun datan esittämisen tavat on myös yksi, johon niin kun, tavallaan niin kun mä oon itse siitä innostunut ja suosittelen muitakin vähän niin kun sitä tonkimaan, että sieltä aika paljon niin kun semmoista hyvää vaikuttavaa tietoa voi saada esiin. Ja sitten esimerkiksi ihan yksinkertaisia asioita, että niin kuin uutiskirjeissä voi käyttää ihan perustekstin lisäksi myös kuvia. Tämä ei varmastikaan ole uutinen niin kuin juuri kenellekään, mutta edelleen tee edes nämä, niin kyllä mä suosittelen sitten katsoa, että voisiko niihin perusjuttuihin, mitä tekee, niin lisätä jotain visuaalisia elementtejä, jotka sitten osaltaan tukee sitä sanomaa, joka halutaan lähettää. Sisäiseen viestintään tässä nyt en ole mennyt sen enempää tuossa edellisessä kohdassa, enkä tässäkään, että siitä on toki, olisi paljon sanottavaa, ajatellaan erilaisia kaikkia työkaluja, mitä siihen on tarjolla, mutta tähän mä keräsin visuaalisen viestinnän maksuttomia työkaluja. Edelleen siis TechSoupin kauttahan saa esimerkiksi Adoben ihan perus Photoshopia ja InDesignia ja muita alennushinnalla. Ja esimerkiksi Tableau Desktop, joka on kallis lisenssi, niin sen saa niin kuin hyvin edullisesti. Mutta nämä on kaikki sellaisia, mitä saa ihan maksuttomasti selaimen kautta käyttöön. Eli mä suosittelen tutustuun ja katsoa nimenomaan, että olisiko näistä vaikka jotain sellaista, mitä voisi kokeilla, jos ei aikaisemmin koittanut. Canva ensisijaisesti niin kuin grafiikan tekemiseen. TechSoupin kaikki pienet Facebook-nostokuvat, niin ne on kaikki Canvalla tehtyjä. Adobe Sparkin avulla se on hyvä tuommoisten pienten videoiden tekemiseen, esitysten tekemiseen ja muuhun. Infogram on infografiikan työkalu, kuten nimi vähän jo paljastaakin. Ja toi Tableau, tosiaan vaikka sitä lisenssiä saa TechSoupilta, niin siitä on olemassa myös sellainen vähän kevyempi versio, sellainen Tableau Public, joka on maksuton. Ja sitten tässä on vielä listauksessa Unsplash, joka on siis maksuton kuvapankki. Ja ehkä erotuksena aika moneen kuvapankkiin on se, että niitä saa todella käyttää niitä kuvia myös niin kuin kaupalliseen käyttöön niin sanotusti. Että ei, sillä ei ole niin kuin, niissä on lähes rajattomat käyttöoikeudet. Eli tässä on niin kuin paljon nyt sellaisia TechSoupin
TechSoupilta saatavien työkalujen lisäksi ihan semmoisia, että kuka vaan voi nyt niin kuin kirjoittaa selaimen ja lähteä kokeilemaan. Semmoisia mulla nousi mieleen, ja mä kuulen tosi mielelläni, jos teillä on muita kaikkia hyviä käyttäjäkokemuksia. Nämä on kaikki sellaisia, mitä mä oon itse käyttänyt. Mutta että jos on jotain vielä, mitä mä en ole huomioinut, ja mitkä on hyviä palveluita, niin olisi tosi kiva kyllä kuulla. Tuleeko sulla mieleen mitään kylmiltään? No varmaan visuaalisen viestinnän osalta, niin sulla on varmaan vahvempi tuntemus noista, niin tuossa on ihan hyvät. Kyllä niin kuin Adobe Sparkilla tosiaan videoiden osalta pääsee jo alkuun. Joo. Kyllä, kyllä. Jos koitan katsoa täältä. Mä en ainakaan nyt äkkiseltään huomaa, että täällä olisi kysymyksiä tullut. Katsotaas. Kuten sanoin, niin tämä on tämmöistä kokeilemalla kehittämistä, että mä voin täällä vähän aikaa tonkia. Tonkia, josko täällä näkyy jotain. Mä kyllä tosiaan en usko, ja mä oon hyvin pahoillani, jos joku esittää tällä hetkellä kysymyksiä, ja mä en jostain syystä vaan näen niitä, tai se on niitä auki. Mutta jos täällä on jostain syystä kysymyksiä tai kommentteja, joita mä en nyt näe, tai huomaa, tai osaa avata, niin mä suosittelen, että laittakaa vaikka tuohon techsoup.fi-osoitteeseen, niin me voidaan niihin sitten, voitte kysyä joko näihin viestintään liittyviin asioihin tai sitten IT-infraan, tiedonhallintaan. Mun kautta menee myös kyllä hyvin tieto Lassellekin, että ihan jos tosiaan jotain semmoista on, joka jäi mietityttään. Kyllä. Ja tietysti Googlen kautta löytyy Lassenkin yhteystiedot sitten, että semmoisia niin kuin tiedonhallinnan tai tiedonhaun perusteita. Olikohan tässä muuten jotain vielä? Eipä oikeastaan muuta tällä erää. Kiitos tästä. Ensi kuun viimeisenä tiistaina on jälleen kello 15-16 järjestötek-webinaari. Silloin palataan vielä, sanotaan tarkemmin ohjelmaan lähempänä, mutta pienä tiiserinä voin sanoa, että silloin yhden järjestön tosi mielenkiintoinen digiprojekti sitten, jota esitellään, niin ei muuta. Kiitos tästä. Ja kiitos Lasse. Kiitos. Että olit täällä mun kanssa höpöttämässä. Kiitoksia vaan. Saatiin tunti kulumaan. Joo. Yes. Kiitoksia. Moi.